Morjesta, morjesta, tässä on Gorreli taas. Tuota noin. Mä tein tossa vähän aikaa sitten oikeastaan eilen videon. Tämmönen visiittivideo vaan tulin käymään, mutta sitten sen jälkeen jäin kuitenkin farmaamaan vielä Legion tokeneita ja sitten hommasin tämän Legion Blade Master Assassinin. Eli kyseessä on siis tämä uusi klassi. Meillä on uusi klassi, en tiedä koska on tullut muuten tämä klassi sitten. Mutta se menee varmaan rareksi jossain vaiheessa kuitenkin. Ja se miten minä hankin tämän klassin, laitetaan vaikka siitä. Ja huomio sitten tässä vaiheessa, että ne kenellä ei ole näitä parakompettia, niin eivät voi näitä questeja tehdä. Ja nyt täytyy ottaa ne pankista ensimmäisenä pois. Elikkäs. Mulla on, taitaa olla parakompetti täällä joku, ei taida ollakaan. No ei sitten. Eli minä käytän tosiaankin Festive Parako Dracolich Rideria. Ja sitten käytin tätä Ascended parakompettia. Ja noin. Ja se mihin minä käytin niitä sitten, niin Ascended parakompettia minä käytin tuohon näitten obsidiarokkien hommaamiseen. Otin siitä tämän ensimmäisen questin, depotin. Ja nämä samat questit saa Underworldista. Eli join Underworld. No mennään nyt käymään, siinä näytetään se paikka nyt kuitenkin vielä, vaikka varmaan osa tietääkin jo. Ja sit siellä näitä questeja, joiden avulla voi sitten hommata niitä. Ja nämä questit taitaa ehkä tällä hetkellä saada myös Patleonista, mutta menin nyt tätä kautta kuitenkin. Nyt on varmaankin täällä jossain, ei taida olla täällä. Olisiko se tässä sitten? Joo. Obsidian Mining. Elikkä tässä questissa voi saada näitä tämmöiset 1, 3 tai 5. Ja Soulforgerista voi sitten saada. Hetkinen, tarvittiinko tuossa muuten sitä? Ei siinä tarvita. Joo, Soulforger Hammer tarvitaan niistä. Niin ensiksi ne saa tuosta jostain questista, mikä tuossa oli. Ja tästä sitten voi saada kans 1, 3 tai 5. Ja sitten on tämä viimeinen. Tää taisi olla me. Tämä on kai membereille, mutta tähän tarvitaan myös Soulforger Hammeri. Tää ei oo. Tai tää on aika identtinen tähän mun questiin sillä, että tästä saa 5. Tästä saa myös Solifiet Soulia ilmeisesti. Ja sitten saa 5 Obsidian Rockia. Ja sitten saa 7 tai 12 Obsidian Rockia. Mutta tässä täytyy vaihdella paikkoja, ja sitten tässä ei voi olla samassa paikkaa mun käsittääkseni. Mutta ne, kenellä on tämä petti sitten, niin pääsee, voisi sanoa, että pääsee vähän helpommalla, koska sä voit tavallaan niin kuin vaan afkia ja, tai olla yhdessä ruudussa ja sitten tappaa hirviöitä. Ja sitten se paikka, missä mistä sitten saa, tai missä minä ainakin itse tapaan näitä hirviöitä, niin on täällä paikassa, en tapaa tässä huoneessa. Mutta itse menen tuonne niitten, mä nyt joku hatchling se varmaan oli täällä. Seison täällä ja tapan niitä sitten. Että joo, täällä paikassa olen. Joo, ei kiitos, mä en halua tuota. Siis se oliko tuossa. Eli täällä paikassa tosiaankin tapan niitä 4 hirviöä tässä, niin se on hyvä tappaa tässä. Ja kyllä niitä sitten, kyllä se hetki meni hommata ne kaikki ne 300 obsidian rockia klassia varten, mutta ei se nyt. Se on kuitenkin aika afkia, niin mikä siinä. Ja sitten toi Festive Parako Dracolich Rideri, ja mitä questia tein sitten, niin no minä tein tätä ja sitten tätä. Eli tää on ihan ok quest, ne hirviöt, niillä on aika paljon healthia, mutta ainakin saa seistä yhdessä ruudussa ja yhdessä ruudussa voisin sanoa.
Mänköön Frozen Ruinsissa, siellä varmaan joku, joo täällä yksi näyttää olevankin, tai en mä tiedä, se nyt näytä tekevän mitään, mutta tappaa näitä. Millä klassilla se mahtaa tappaa? Legion Doom Knightilla. Itse käytin siis näitä tappamiseen Bladesbinderia. Ja alun perin kun mä tapoin näitä yksin, kun mä nyt viittiin mennä tonne, mä olin tuolla 1337 huoneessa, niin mä seisoin tässä ja keskellä ja tapoin sitten, jos päin mein, Bladesbinderilla ensimmäistä ja viimeistä skilliä. Mä voisin tässä oikeastaan, nyt en mä tämän videon aikana viitti, siinä saattaa kuitenkin hetki mennä, että mä saan ne dropit. Mutta useimmiten siis, voisin sanoa, että tässä se pääquesti on tämä. Eli tää tulee tehtyä useimmin kuin tämä questi. Mutta voisi sanoa, että tää on tänne ekstra juttu enemmänkin. Että tää viimeinen on se pääquesti sitten, että tää tulee tehtyä enemmän siinä. Tän saa nopeammin tehtyä. Tän saa varmaan tehtyä, voisin sanoa, että joku 3 kertaa ennen kuin sä saat tehtyä tämä. Ja täällä minä siis tapoin sitten tyyppiä tässä lopussa sitten, sit kun mä olin yksin tappanut, niin tulin sitten tänne julkisen huoneeseen ja tapoin sitten näiden mukana näitä, niin nopeentui huomattavasti. Okei. Nää on siis ne, miten mä hommasin noita Legion tokeneita. Jos jollakin noita petit on, niin siitä vaan hommaamaan sitten. Mutta sitten vielä yksi paikka. Tai ei paikka, tai no paikkakin, mutta näytän tässä vielä liittyen tuohon tähän unohdin nimenkin nytten Bright Paragon pettiin. Eli jos joku niinku tykkää, tai no, jos joku ei pärjää, jos joku ei omista näitä muita pettejä, mutta omistaa tämän, niin tälläkin saa ihan mukavasti tietysti. Petki, jos pystyt mun reppuin equipment. Jee, hieno homma. Onneksi mulla on Armor of Ave. Join Bright Fall. Mä menen nyt privaatehuoneeseen täällä, koska joo. En tiedä, tää on yksi huone. Tää on aika afki ja kans tää on kyllä aika hidasta loppujen lopuksi. Mä tein testin ja afkein tässä ja tää on huomattavasti hitaampaa, jos sä et niinku, no joo, sori, täytyy sanoa, jos et sä glitchaa tätä huonetta. Niin tää on huomattavasti hitaampaa, mutta noille ettei paljon healttia ole. Tässä tää siis pyörii Undead Warrior ja Undead Maken välillä tää. Tässä on Undead, eikö Undead Minion, sori. Mut jos sä haluat vähän nopeampaa, niin sit meet tästä huoneesta toiseen vaikka tänne ja tapaat nää ja tänne taas ja no tänne ei ehkä välttämättä kannata mennä. Se riippuu kuinka nopeasti ne spawnaa ja tapaksaa yksin, niin sinne ei ehkä kannata mennä. Mutta jos se on vähän nopeampaa, jos sä tapat näitä 4, mutta jos sä haluat vaan afkia ja tyylin afkia ja hakata nappuilta välillä, niin sitten vaan tähän tulet sitten tappomaan. Jos jotain muita paikkoja tiedätte, niin menette sitten tappomaan niihin. Itse ainakin tein tätä questia täällä silloin aikoinaan, mutta toi Festiven kuesti on paljon parempi ja nopeampi huomattavasti. Ainakin itselleni. Ja sitten tästä nyt on esitelty noi paikat. Muitakin parakopetteja on, mutta en mä nyt niitä viitti, kun niissä joutuu liikkuu sitten vähän enemmän. Oli tossa vielä Holiday Paragon petti jäljellä. Mutta ei nyt mennä siihen sitten. Elikkä mennäänpä tähän itse klassiin sitten. Oho. Itse klassiin sitten, minkä mä sain. Kyseessä tosiaankin on Legion Blade Master Assassin. Ja mä näytän tän. Täällä on vähän nää pienilevusia nää hirviöt, joten no noillakin aika vähän HP:tä tuolla Piratesissa, mutta mä menen tonne Frozen Ruinsiin. Oho, väärin kirjoitettu. Kun siellä on aika mukavasti HP:tä niillä. Ainakin osalla hirviöstä 5000. Näillä on hyvät HP:t. Ja muuten se syy, minkä takia mä tapoin täällä huoneessa, tässä huoneessa, niin tässä on hyvä puoli, että täällä on vähemmän HP:tä ja täältä saa droppia, eli tämä huone on tavallaan parempi.
oikeastaan nopeampikin kaikki järjen mukaan, koska tällä on vähemmän HP:ta kuin tällä. Eli tässä huoneessa koneella eniten enemmän HP:ta, niin mä testaan nyt täällä. Okei, eli Legion Blade Master, käytän siis enhancementseja, eivät välttämättä ole ne mitä te tuutte käyttämään, mutta tässä nyt tällä hetkellä on laki. Ja sitten Glassi on TF ja kypärä on TF ja Cape on TF. Ja statsit ovat tämän näköiset näillä sitten. Elikkäs joo. Hyvä hitrate. Heisti on ihan suht hyvä, kritikalla on suht hyvä ja Eva siinä on, no, Dodge Classilla hyvä. Ja ennen kuin aloitetaan, niin mennään sitten skilleihin. Eli ensimmäinen skilli nyt on tavallinen autoatakki. Mutta tällä on huomattu, että tällä on speed sitten 1.7, eikä 2. Että on vähän nopeampi hyökkäämään. Mutta ei kuitenkaan 1.5 speed. Tää on ihan ok klassi. En oo testannut Bloodroot Bravelissa, mutta tää tuntuu olevan sielläkin ok omasta mielestäni. Boss-solo, no aika meh. Kläs. Ei nyt mun mielestä boss-soloomisen sovi, mutta tämmösen tiimityöskentely ylipäätänsä, niin jos niinku tapetaan useita hirviöitä, niin siihen sopii ihan hyvin. Paitsi jos hirviöt kuolee kauhean nopeasti, niin sit se on aika ikävä homma. Ja no ensimmäinen skilli, varsinainen skilli sitten. Ja tosiaankin tää tekee viholliseen damagea. Ja siitä tulee varma hit ja crit, eli varma osuma ja varma kritikaalinen isku. Ja sitten on 50% mahdollisuus aiheuttaa viholliseen, tai niin kai se vihollisen oli, Spinning Dragoni, joka sitten muuttaa heidän seuraavan hyökkäyksensä, tai siis, no, miten se sanotaan, jännästi sillä lailla, voisi sanoa, muuttaa heidän seuraavan iskunsa damakin nollaksi, tällä yksinkertaisesti, tällä sillä lailla sanottuna, että kaikki ymmärtää se. Eli tekee vihollinen tekee nolla damagea seuraavalla iskullansa. Tai seuraavalla vuorollansa varmaankin ennemmin. Että semmonen skilli ihan hyödyllinen. Ja tämä seuraava skilli sitten Reanimation. Tämä mun käsittääkseni, tää oli vähän outo tää. Mä testasin tätä skilliä, mutta eli se nostaa doskia tosiaankin 25 ja sitten Critical Strike damagea 30-18 sekunnin ajaksi. Sitten lukee as your body deteriorates back into an undead form, you deal third more damage while... Tää on vähän outo, mä en osaa selittää oikein toi. Mä en ymmärtänyt ihan tätä täysin. Mutta anyways, se tekee sun myös dotin sitten, että sä otat koko ajan damagea ja sua ei käsittääkseni pysty healaamaan edes millään, koska sulla on... niin sä et voi ottaa healingia mistään. Ihan hyödyllinen skilli sekin. Ja oikeastaan se on aika hyödyllinen. Että... sellaista. Ja sitten seuraava skilli tekee vihollisiin... korkeintaan 3 vihollisen damagea. Ja sitten... antaa sulle healthia myös. Se varmaan riippuu siitä damagimäärästä, mitä sä teet niihin. Se on joku tietty prosentuaalinen määrä. Joku tietty healthimäärä, minkä sä saat. Mutta se on, tää on todella hyödyllinen skilli. Jos ei tätä olisi, niin tää klassi olisi ihan, se olisi ihan huono. Omasta mielestäni, että tää olisi semmonen enemmänkin, että no, vihollinen ei saa nyt muuhun osua. Koska toi dotti tavallaan niinku, se ei oikeastaan pelasta sua se, että sä saat healthia siitä, että sun kimppuun hyökätään, jos ne kun menee ohi ne iskut, koska sulla on kuitenkin se dotti, ja se dotti on kuitenkin aika voimakas omasta mielestäni. Mutta tää on hyödyllinen siis. Ei nyt tarvitse enempää selittää, koska mä näytän tämän klassin toiminnassa. Ja sitten on viimeinen skilli, joka tekee suht voimakasta damagea maksimissa 4 vihollisen. Ja sitten aiheuttaa niihin dotin ja laskee heidän critical strike chancea, mahdollisuutta 20% 4 sekunnin ajaksi. Eli selvä. Hyvä skilli tämäkin. Käytän kaikkia skillejä oikeastaan näistä. Elikkä tosiaankin
noin on selitetty noin skillit, niin viimeiseksi minä sitten tässä näytän tämän klassin toiminnassa. Ja nyt aloitetaan tällä skill-järjestyksellä, eli aloittaisin ensimmäisenä sillä, että painan vihollisesta näin, jonka jälkeen painan kolmosta reanimationia, jonka jälkeen sitten, no, koska se on mahdollisimman, tarkoitus on mahdollisimman nopeasti tappaa ne viholliset myös, niin aloittaisin tällä, jonka jälkeen tämä, ja sitten tämä. Ja sitten tämä, jos ei muuta voi tehdä, tai sitten säästät manaa ja kuitenkin vielä 12 manaa, säästät manaa ja odotat sitten, että voit tehdä tämän uudestaan ja taas tämä. Eli tämä on oikeastaan aika yksinkertainen, tai ei tämä voi oikein yksinkertaisen, tai mitenkään monimutkaisemmin oikeastaan tehdä tätä. Tämä on aika yksinkertainen, tosi yksinkertainen. Jos ei tätä tajua, niin täytyy olla tyhmä. Eli kolmonen, nelonen, vitonen ja sitten kakkonen, tai sitten et käytä kakkosta ja säästät manaa. Mutta tehkää nyt ihan miten haluatte, minä teen tuolla järjestyksellä kaikki. Aloitetaan sitten. Tästä se lähtee. Jahas. Nyt tehdään vihollisen damagea. Noin. Mä täällä alan säästelemään. Ei tätä kannata säästää tuota kakkosta, kyllä se kannattaa käyttää. Sitä enemmän vihollisia, sitä parempi. Ei ehkä kannata käyttää tätä dodge-skilliä silloin, jos... Tämä on oikeastaan sillä mitään merkitystä, koska et sä välttää todennäköisesti et tuu kuolemaan. Tämä on tämmönen aikamoinen tämmönen klassi, että niin saa koko ajan tehdä jotain, mutta... Sä et tuu kuolemaan todennäköisesti, jos viholliset ei ehdi respawnaamaan meinaa. Että kyllä ne ehtii respawnaamaan jossain vaiheessa. Mutta nyt ne näyttää aika pahalta. Kato, näittekö tuli jonkin täydet HP, tai tulikin täydet HP, kun hyökkäsin noihin. Tää on tämmönen aika... Tuntuu, että olisi PvP:ssäkin aika OP. Tää tuntuu semmoiselta klassilta, ainakin PvP:ssä. Ja tää varmaan onkin. Suht OP. Ainakin. Paitsi sit niitä vastaan, ketkä... No okei. Tässä voi käyttää tätä healingia aika usein, koska siinä on kuitenkin kolme vihollista, saavat niihin maksimissaan tehdä damagea, niin... Kyllä sieltä melkoiset healingit tulee. Se, että onko se sitten no joo, se kai se riippuu siitä damagista, mitä sä teet. Bossia vastaan sitten, kun tappelee, onkin vähän eri asia, että se ei nyt ole niin yksinkertaista. Mä voisin oikeastaan, no tässä ei oikeastaan mitään näytettävää tai näytettyä. Että mä tapaan noita. Voisi näyttää tuon leiristä vielä tässä lopuksi, kun mä tapaan sen. Se lohikäärme, mikä siellä on. Että näin. Ei se mitenkään vaikea ole tällä klassilla varmaan, mutta otan nyt sen, kun sillä on suht paljon HP tietenkin ihan mukavasti damagea kuitenkin. Layer. Let's go. Tuolla pääsee tavallaan pääsee nopeammin. Otetaan nyt ensimmäinen, tai no otetaan, tämä teki aika paljon damagea. Otetaan nyt tällainen täydet healtit ja sitten vedetään toi ja sitten vedetään ensimmäinen skilli, koska se on yksi targetti vaan. Tässä ehkä kannattaa käyttää enemmän tätä yhtä kakkoskilliä ja kolmoskilliä. Kuten näette manasta, niin ei kauheasti tuu manaa takas. Tai niin paljon aina kuin tuolla. Koska ei ole vihollisia niin paljon. Johon voi iskeä. Ja toi on vähän niinku pakko ottaa nyt käyttöön. Nyt täytyy alkaa vähän säästelee jo manaa tuohon healthiin. Ai. Hei oikeesti et sä nyt tällä voi tehdä, hei. Ai helve! Mit? Ei se mennyt ihan hyvin. Mä luulin, että oli aika helppo. No, ei sillä voi mitään. En mä sitä viitti toista kertaa alkaa tappamaan. Kyllähän se onnistuu. Ja se onnistuu ihan varmasti, mutta en mä nyt jaksa alkaa tappamaan sitä, kun uudestaan, kun täytyy tätä videokin saada loppumaan.
tässä nyt. Ja joo, tosiaankin se oli semmonen klassi. Ihan hyvä se on. Mä en ymmärrä miten toi iski muun on hyvin kyllä, mutta joo. Ihan hyvä tää klassi on. Hyvä, hyvä. Ainakin tossa kun tappelee niinku useita vihollista vastaan ja tosiaankin farmaamisessa ihan varmasti ihan hyvä klassi. Mutta tuossa bossien kanssa nyt mä en pidä tätä kauhean hyvänä, kun tällä tosiaankin riippuu aika paljon siitäkin, että kuinka paljon kuinka vihollista hakkaa sua, niin useampi vihollinen sitä parempi. Okei, tää video oli tässä. Korreli lopettaa tämän videon tähän. Kiitos kun katsoitte.